Moikka! Tällä videolla mä näytän teille meidän vauvan vaatteita. Ja mä oon näistä ihan fiiliksissä. Mä oon hypistellyt näitä ihan kauheesti. En silloin Islaa odottaessa tehnyt tämmöstä. Mä oon jotenkin nyt ihan eri tavalla innoissani. Mutta ehkä se johtuu siitä, että mä oon ostanut tällä kertaa käytännössä kaiken näistä itse. Islan aikana me saatiin ihan älyttömästi muilta. Ja mä ostin itse ehkä alle... Siis ehkä 5 vaatetta itse suurin piirtein tosi vähän. Ja nyt mä oon valikoinut koko värimaailman ja kaikki oman mielen mukaan. Eli mä nyt ensin esittelen teille nämä ihan kaikkein pienimmät vaatteet, eli alle 60 senttiset vaatteet, mitkä on sitten ensimmäisten kuukausien aikana käytössä, ellei vauva sitten kasva tosi nopeasti. Et me ollaan aika pitkiä Tommin kanssa, joten voi olla, että vauva ei kerkeä kauhean kauaa käyttää näitä ihan kaikkein pienempiä vaatteita, mutta katsotaan. Siis näitä on aika paljon, siis mun ei pitänyt ostaa näin paljon näitä ihan pieniä, sen takia, koska mä haluan pitää vauvaa aika paljon ihokontaktissa, ihan niinku vaippasilteenkin, että se imetys sujuisi mahdollisimman hyvin, mutta mä en voinut itselleni mitään. Kattokaa näitä housujakin, näitä näin paljon. Aivan hullua. No, mutta ei se mitään. Nää on niin söpöjä vaan, mä en kestä. Elikkä tällaista viinipunasta, valkoista, mintuvihreät, harmaat, mustaa, tummanharmaata, vaalean siniharmaata, sinistä. Sitten muutamat erilaiset raitapöksyt, vähän eri sävyissä. Nallepöksyt ja tällaiset metsäaiheiset. Viimeisenä tämmöiset pienet haaremihoust, eli näissä on tämmönen älyttömän söpö peppupuoli. Täällä on tämmönen nalle. Cute. Oh, kissan karvoja. Aika tämmönen neutraali sävymaailma noissa housuissa. Ja sama linja jatkuu myös sitten podeissa. Eli täälläkin on muutama tällaiset erilaiset raidalliset versiot. Tämmösiä harmaita. Lisää. Sitten on tämmönen mintun värinen. Sitten vähän nalleja, tummansinistä, mustaa, valkoista. Sitten tässä on muutamat valkoiset lisää ja sitten pari harmaata. Eli tosi tollaista niinku perussettiä. En oo hirveesti uskaltanut vielä värejä ostaa, koska Tommi on tosi vaalea ja mä oon taas piirteeltäni tumma. Niin odotetaan vähän sitä, että minkä näköinen se vauva on. Että minkälaiset värit hänelle sit vois sopii sen perusteella, onko hän vaaleanhiuksinen, tummanhiuksinen ja näin poispäin. Että nää ensimmäiset koot on tosi tällaisia neutraaleja. Ja mä en oikeastaan edes halunnut sellaista niinku vaaleen sinistä tai semmoista niinku vauvamaista, poikavauvamaista väriteemaa ollenkaan, vaan tosi tällaisen niinku tämmösen, mikä sopisi periaatteessa kummalle tahansa. Ja mä en tiedä huomasiko joku, mutta kaikki nämä bodit on tällaisia, mitkä aukeaa tästä edestä. Hetkinen, meillä on yksi tämmönen bodi näissä ihan pienissä kokoluokissa, mikä vedetään pään yli, koska silloin kun Isla oli vauva, niin me ei tykätty niistä ollenkaan. Meidän mielestä oli tosi paljon helpompia nämä, mitkä avataan tästä edestä kokonaan. Avautuu näin. Et nämä oli meidän mielestä paljon käytännöllisempiä, joten hommattiin sitten toiselle vauvalle pelkästään tollasia. Ja sitten housuja ja podien lisäksi meillä on sitten tällaisia niin sanottuja kuolalappuja, mitkä on varmaan käteviä imetyksen yhteydessä. Vielä vähän tällaisia. Nukkumapuuhiin sitten tämmönen kapalopussi, tosi kätevä, oli Islalla. Sitten tämmönen söpö. Sitten tämmönen unimekko tai unipussi. Ja sitten tämmönen. Näitä yökkäreitä ei ole hirveästi, että vauva nukkuu todennäköisesti mun vieressä. Sitten ei ehkä tarviikaan pukeutua sit ihan noin raskaasti kuin yöpukuun. Katsotaan sitä sitten ja noitahan saa aika nopeasti lisääkin tarvittaessa. Sitten on tietenkin pieniä sukkia, vähän lämpimämpiä ja sitten vähän ohuempiakin. Pikkusia hattuja, näitä voisi olla ehkä vähän enemmänkin tai en tiedä. Pitää vähän katsoa, varmaan mulla tarttuu vielä jotain kaupasta mukaan. Sitten yksi kypäräpipo ja sitten muutama tämmönen ulkopipo. Sen lisäksi on sitten pari tällaista hupparia ja mulla on joku juttu näihin korviin. Mä tykkään näistä korvista ihan kauheasti, ne on niin söpöjä. Aika vähän meillä on kyllä siihen nähden, miten paljon mä tykkään niistä, mutta kyllä niitä ei kerkee vielä. Ja toinen, missä on korvat. Eli tällaisia, kaksi tällaista lämmintä hupparia. Toinen aika pieni, voi olla, että meistä kauheasti kerätä käyttää, mutta... Ja sitten tämmönen yksi tällainen sisähaalari. Yksi pieni haalari. Tää on tosi pieni.
Ja vaikka mä haluankin odottaa vauvaa ennen kuin mä ostan noita isompia kokoja hirveesti, niin mä oon kuitenkin ostanut myös niitä tässä raskauden aikana ja keräillyt pikkuhiljaa. Mä voin nopeasti näyttää, että mitä meillä on tosta 60 sentistä ylöspäin. Eli tuossa oli 60 sinne 74 asti näitä eri kokoja. Haluaisin tänne sekaan vielä semmosia kirkkaita värejä sitten sitä mukaan, kun vauva kasvaa. Mut joo, kommentoi minkälaisista vauvan vaatteista sä tykkäät. Makuja on niin erilaisia tässäkin. Ja nosta pöykku pystyy, jos oli kiva nähdä meidän vauvan vaatevarastoa. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!